Joo, hei. Mä olen Marjo Riihimäki. Työskentelen tuolla Pääesikunnassa sotilasmusiikkialan intendenttinä. Ja toinen ammatti mulla on kapellimestarin ammatti. Ja mulla on oma orkesteri, Suomen puhallinsinfonikot, jota johdan. Ja sitten työskentelen myös musiikkiopistossa johtain puhallinorkestereita. Eli mulla on kaksi ammattia tällä hetkellä. Ja sitten mä oon aloittanut musiikkiuran klarinetin soitolla ja orkesterisoitolla ja kuorossa ja pianon soitolla ja sitten päädyin opiskelemaan musiikin opettajaksi ja teinkin sitä musiikin opettajan työtä 5 vuotta ja sen jälkeen vielä toiset 5 vuotta konservatoriossa opetin kuuroja ja orkestereita. Eli sillä tavalla pedagoginen tausta on. Lapin sotilassoittokunnan kanssa on tehnyt yhteistyötä silloin opiskeluaikana, eli opiskelin Sibelius Akatemiassa kapellimestariksi ja silloin meillä harjoitusperiodeja oli täällä ja konserttiperiodeja täällä Lapin sotilassoittokunnassa, eli sillä tavalla paikka ja muusikot on tuttuja niin kuin musiikillisesti ja totta kai sitten työn puolesta muuten tunnen hyvinkin orkesterin. No, Lapin sotilassoittokunta oli tosi ihana tulla. Niin kuin pohjoisessa muutenkin, kun on Iisalmesta kotoisin, niin on aina ihana käydä se jotenkin sillä tavalla leppoisampaa se elämä monesti verrattuna Helsingin vilinään, että sillä tavalla on niin kuin ihana tulla Lappiin. Ja Lapin sotilassoittokunta on tosi kiva tulla tekemään musiikkia, tietää, että soittajat suhtautuu intohimoisesti työhönsä ja on niin kuin kiva tulla tekemään heidän kanssaan sitten konsertti. Mielen maisemia konsertissa kuullaan moderneja teoksia. Tämä Mindscape nimenomaan, nimi teos on Changsu Kohin sävellys. Ja siinä kuvataan niin kuin ihmismielen käänteitä, kuinka nopeasti voi mieliala vaihtua. Ja just se musiikki kuvaa sitä, että et ensin saattaa olla hyvinkin seesteistä ja sit tuleekin yhtäkkiä joku niin kuin, vähän niin kuin tässä on ehkä tullut tämmöinen raivo tai itku ja raivo välillä tässä korona-aikana, niin jotenkin se kuvaa sitä, että kuinka niin kuin voi laidasta laittaa, että no onpas ihana olla kotona ja vitsi kun ei pääse konserteihin tai muuhun, että sillä tavalla tämä niin kuin hyvin kuvaa tätä aikaa. Ja sitten konsertissa on lisäksi solistiteos Jukka-Pekka Lehdon säveltämä Rhapsody for Bassoon and Wind Ensemble, eli konsertti Rhapsodia fagotille ja orkesterin oma solisti tulee sitten esittämään tämän teoksen, Tuomas Junttila. No, tämä konsertti sisältää tunteilla laidasta laitaan, eli Gounod'n 1800-luvulla säveltämä Petit Symphony on semmoinen niin kuin mieltä hellivä, se luo uskoa tulevaan ja sitä, että elämä jatkuu. Ja se on kauhean kaunis biisi puupuhaltajille sävelletty. Sitten taas Rautavaara, joka on omistanut teoksen oman äitinsä muistolle, on sitten puolestaan hyvin puhutteleva. Siinä on tuota niin, osia, vihan päivä ja usko ja epätoivo, kuinka ne vaihtelee ja myös itku, lakrimoosa. Eli niin kuin hyvin laidasta laitaan ja sitten vastaavasti on niin kuin jotenkin hauskojakin kohtia, että kyllä niin kuin tuossa saa koko tunneskaalan konsertin aikana kapellimestari käydä läpi itsekin. Mindscape-nimikkoteos tuo hyvin esille myös orkesterin osaamista, eli siinä on paljon semmoisia kamarimusiikillisia kohtia, missä tuota niin, eri instrumentit ja sektiot pääsee näyttämään osaamisensa. Ja se on myös hyvin puhutteleva teos. Sitten siinä päästetään koko sinfonisen puhallinorkesterin voima esille. Eli siinä on niin kuin kuulijalle kaikkea tarjolla. Tulehan kuulolle Mindscape mielenmaisemia perjantaina kello 19. Korundiin pääsee rajattu määrä, mutta livestriimiä voi seurata joko kotisohvalta silloin perjantaina, tai jos ei silloin ehdi, niin lauantaina ja sunnuntaina on vielä mahdollisuus, sillä se jää sinne nähtäville sinne YouTube-kanavalle.